Hyvää päivää kaikille ihanille rakkaille katsojille. Tässä videossa mie latasin Minecraftiin modin, joka aiheuttaa sen, että mobeista tulee superaggressiivisia ja ne hyökkää meidän kimppuun joka ikinen yö. Ne osaa myös rikkoa blokkeja, ja jos tuo ei vielä ollut tarpeeksi, niin älä huoli, ne alkaa pahentua joka ikinen yö, ja välillä ne on myös eläimiä, jotka on vaan mennyt hulluiksi hyökkäämään meidän kimppuun. Kauanko mie ja mun seuraajat pystytään selviämään good.io meille tekemällä servulla? Se nähdään tässä videossa. Nauttikaa videosta, näkemiin! Onks meillä oikeesti kaksi pelaajaa täällä? Ne mainaa, kreffaa meidän maassa, mä oon paikan täällä. Ei sillä mitään väliä, meillä täytyy tehdä linnake heti alkuun, okei? Okay? Otetaan tästä vaan tällainen erillinen command block, jolla voi antaa lisää villaa, kun ne kumminkin tulee tarvimaan sitä. Tähän vaan, hop! Toi, missä tolle lenke? Voi ei, tyypit tulee meidän redstone-koneen luokse! Ei! Ei, nyt tarvitaan hei! Bedrockia tai jotain! Ehkä barrireita. Tää, meille tuli lisää porukkaa. Lisää armoreita. Oi, ne rakentaa siellä, sieltä jotenkin pilarit tosta linnasta. Mie taisin unohtaa sanoa, että mobit pystyy rikko blokkeja. Ah, täällä on maha-alainen base, no niin. Siellähän on, ja skybasekin löytyy. Eli pikkuhiljaa jossa alkaa näkyy monstereita. Kai, ehkä. Joo, siellä ne on ja ne hyökkää. Wow. Ne hyökkää. Mä en tiedä, voiko nää spawnata tänne sisälle vai onko meillä vaan tosi huono valastus koko paikassa. Ne on legit täyttänyt ton vallihaudan ja niinku... Voiko se muuten rikkoa niitä blokkeja? Koska ne ei näytä niinku rikkovan niitä. Kaverit kello... Eiku mainaa ne tuolla. Onks ne tullut seinästä läpi? Tuolla yksi ainakin tulee. Toi skeleton työnnys pois. Ah joo, kyllä täältä jo parit blokit rikottu. Okei, mä oon tyytyväinen tähän, miten meidän tämänhetkinen tilanne menee. Nää oikeesti hyökkää. Jos laittais ne normimobitkin, niin sit ois kyllä creepereitäkin. Tai tulee, niitä varmaan tulee kyllä myöhemmin. Mut kuten huomaat, se ensimmäinen invaasio oli pelkästään niitä nahka-armorisia. Mutta nytten nää pelaajat, jotka on ollut pitempään, eli myö, niin meidän takia alkaa tulla rauta-armorisia jotain. Mä laitoin tähän ihan sen, että niitä tulee niinku, ne tulee maailman ajan mukaan. Okei, ne on alkanut ne oikeesti rikkoo tuosta seinästä läpi ATM. Joo, ne tulee tuosta läpi, mie jätän. Pääsee läpi. Joo, joku kaveri on tehnyt semmosen pienen komentobunkkerin. Pitäisikö meidän isontua tätä radiusta, että niitä spawnaisi enemmän? Tai mä en tiedä, ne kyllä spawnaa tonne ulkopuolelle jonkin verran, mutta... Mä tykkään siis tästä yhteistyöhengestä, mikä meillä täällä on. Monta yötä me voidaan selvitä tällä tavalla. Tästä pitää tehdä semmonen proper eventti. Tää on nyt lähinnä tämmönen beta, mutta mä haluaisin tästä niinku ihan kunnon pelimuodon kehittää. No jo päässyt aika pitkälle. Oh, ja tää yksi ei näköjään huomaa, että tästä seinästä on tulossa läpi yksi. Just ne. Ei. Sä vissi pelastit sen. Ai. Oman henkes kustannuksella. Täällä on tunneli, joka menee tänne meidän beissialle. Siellä on joku sabotoinut vissiin vähän. Ei, kun ne mobit on itse päässyt tekee tunnelin. Sekin on kyllä itse asiassa mahdollista, tästä on mainattu blokkeja. Tää hyökkäys taitaa pikkuhiljaa olla tässä, I guess. Oh, kato, nää tiputtaa omia tavaroitaan. Eli käsittääkseni ehkä kai. Seuraava invaasio on sit kai kova, pojat. Valmistautukaa! Mut musta olisi tosi siistiä saada, tiedätkö, sellainen, että okei, teidän selvisitte yhden yön, saatte lisää palkintoja tai jotain. Joku semmonen systeemi on siisti. Joo, nyt tulee muuten, nyt saattaa oikeesti tulla selkään, koska me ollaan nytten päivässä 42. Kuinka kauhan nopeaa sitten kasvaa se niiden määrä? Illager, saa kamin kanssa mainos! MITÄ?! Joo, tyypit! Okei, mä en tajunnu. Oo, kaikille tulee omat! Minulle tuli Illagers. Okei, boy! Tää on vähän mielenkiintoista. Hämähäkkejä. Okei, nyt ollaan pulassa. Nää creeperit on älykkäitä. Siis... Oh no. Okei, nyt ollaan vähän pulassa. Mä en tajunnut, että menee näin pahaksi. Mikä teki nyt sokeeks? Mistä tuo sokeus tuli? Mistä tuli sokeus? Joo, siis creeperit räjättää tiensä niinku tuosta seinästä suurin piirtein läpi. Kakku, joo, nyt hei, se tarkoittaa sitä, että annetaan kaikille kamat. Joo, let's go. Anna kakulle erikseen timanttikypärä. Nuo creeperit kai pystyy jotenkin hypätä ja mä en tiedä, miten ne sen tekee. No se on vähän paha kyllä, tässä sitten... En mä tiedä, kyllä nää kyllä menee aika hyvin. Ei! Oh, tyypit kuolee. Pitää varmaan antaa seuraavana päivänä uudet kamat. Tuolla mainataan. Okei, nää lepakot on custom. Jouduin lyömään lepakkoa 5 kertaa. Nää tappaa tätä yhtä tyyppiä täällä ainakin. Ne tulee hakkaamaan. Kuoli.
Ai. Okei, boys, tää on vähän... Oh no. Vielä selvitään, vielä selvitään. Ei mitään hätää. Ne on murtautunut melkein yhdestä seinästä läpi ATM. Op, ja nää chompitkin osaa hyppiä näköjään. Joo, mobit osaa hyppiä. En mä tiedä. Miten ne kiipee tuota roadborderia tuolla? Täällä jotkut rakentaa skybaseja, mutta mitenköhän niille oikein tekis? Pitäisikö ne vaan räjäyttää sitä tai... Mie usko, että ne custom lepakot saattaa hoitaa asiat. Onks nuo eläimet hostile? Mulla on sellainen paha tunne, että kyllä. Okei, ensi aamulla kaikkien tavarat niinku inventory ja sitten tuolta niin semmonen kunnon invasio. Joo, nää kyllä päästä ne linnaan, mutta kyllä näitä ei kauhean moni tyyppi kyllä kuollu, että kyllä tästä vielä selvitään. Samalla sekunnilla kaikki vaan kuolee. En tiedä, miksi nää lepakot on näin kestäviä, niissä on jotakin keikoon. Joo, ne ei oo vissiin ihan normilepakoita. Jotain hemmetin vampyyreitä siellä vai mitäliä. Ei. Se hyppäs sieltä niinku ihan randomisti mun kimppuun. Okei, okay, invaasio niinku done. Cleara kaikki inventoryt ja anna kamat uudestaan. Okei, okay, meillä on täällä mestarirakentaja kakku auttamassa minua ateen. Jaiks, täällä on siis isoja tuhoja täällä seinien välissä. Me en tahallani tee tänne mitään sellaisia. Zombit saattais helpommin päästä tänne tai jotain. Ei mitään, että saadaan vähän niinku jännitystä ilmaan. Joo, mien legit tiedä mitä miettii siis. Ja toivon, että tää on riittävä. Siis meillä on nytten tässä ekstra muuri tän meidän muurin ympärillä. Me tykkään, miten tää meidän linna päivittyy joka yö. Heitä soihtuja. Ihan järkyttävästi soihtuja, kiitos. Joo, täällä tehdään tän uusimman muurin ympärille niinku tällaista vallihautaa. Täällä on niinku menty seinistä oikeesti läpi näiden mobien toimesta. Mä en tiedä, mulla on tullut vaan semmonen mielikuva, että me ollaan joku sivilisaatio, joka kehittyy tässä joka yö. Mä haluaisin legit tehdä tästä jonkun eeppisen minipelin, jos vaan mahdollista. Tähän olisi niin kuin hyvä tietysti laittaa vai Spafnille joku semmoinen turvakuutio, jonka sisällä kaikki mobit instakillaantuu, ja sit siellä on niin kuin villager, jolla voi ostaa tavaroita niin kuin just mobidropeilla. Tietenkin se varmaan menisi jollain buil. Nyt kakulla on timanttikypärä. Let's go, kakku! Meillä ei ole enää sisäänpääsyä tänne linnaan. Turvallisuus on tärkeintä. Joo, joku tyyppi on tehnyt tommosen kuutio, jonka sisällä se niin kuin nähtävästi jää tänä yönä. Pro Gamer Base, kuoleminen ehdottomasti kielletty. Joo, meillä on täällä tämmönen yksi pieni bunkkeri kaiken keskellä. Mä en tiedä, mitä täällä sisällä on. Onks tää vaan kuutio täynnä puuta? Mä luulin, että tää on komentokeskus, mut ei, tää on vaan neljä. Animals have gone crazy, also miners. Joo, sieltä tulee kiukkusia. Tyypit saa evokkaria, joo. GG. Kaivajia ja ääreläisiä. Let's go! Creeperi! No nyt meidän muurissa on reikä sitten nähtävästi. Ei! Meidän muuri ei kauheasti kestä näitä hämähäkkejä. Joo, meidän muurissa on iso reikä. En ota vastuuta tästä. Ai, joku kävi näköjään hakemassa sun kamat tuolta. Ei mie just kävin ite. Komentajastatus on vielä hengissä. Joo, nää aasit hyökkää kimppuun, mitä ihmettä. Nyt kyllä noi evokkerit tekee tästä huomattavasti hankalempaa. Joo, ei tästä tuu mitään, me ollaan tuhoon tuomittu. Kakultakin on kaikki tavarat mennyt. Kakku räjähti Creeperin toimesta. Tää taitaa muuten mennä siihen, että meidän tukikohta ei kestä tätä yötä. Joo, pahas kyllä näyttää siltä. Ei! Nyt näitä zombeja on niinku joka puolella. Vauva aasi! Nyt murhaa brutaalisti vauva aasi. Joo, ei, nää vaan tulee täältä läpi. Ei voi mitään. Mulla ei oo aseita, millä puolustautua enää tässä vaiheessa. Tästä sais oikeesti tosi mielenkiintoisen minipelin. Seinät on murrettu. God damn. Mä uskon, että skybaseit vois tietyllä tavalla olla kiehtovia, mutta pitäis estää veden laittaminen maahan, että ruoka loppuu siellä taivaalla. Et jos on liian korkealla, ei voi laittaa vettä maahan. Ja siinä menee meidän seinä! Kyllä tästä vielä selvitään. Missä vaiheessa yö on? Mennään taivasta, mennään valoa. Mä löysin timanttikypärän. Avaruus, se taitaa... Onko tää sun vai? Mun tai kakun. Yritän selvitä hengissä, ahaa. Ei onnistu. Ai. Joku löyti tiensä tähän meidän command-blokeille, mutta ne ei nyt kauheasti auta tässä tilanteessa. Siis ootko sä nähnyt avaruustan yhden seinän täältä? Tää mikä täällä takanas. Mitä? Oho! No joo, tässä on jonkunlainen katastrofi selvästi tapahtunut. Tää on siis ihan kamalaa. Joo. Siinä olisi kakulle hyvä videon nimi. Sori kakku, mä varastan tuon videon nimi. C
siinä kuulitte katsojat, mulla on kakun lupa käyttää sitä. Let's go! Meidän pikkulinnake ei kestänyt. Meillä on legit räjähdyksiä täällä meidän basin sisällä. Ei tää kestänyt. Ne on pahoillani kanssapelejät, mut ei. Tää ei vaan kestänyt. Tänne ollaan tehty vielä yksi hätä ulkoseinä tai jotain. Mistä täällä räjähtelee näin pahasti? Me kuulen niinku... Miten ne on täällä sisällä jo nyt? Mitä ei... Onko se alkanut? Joo, ei tästä tuu mitään pois. Nää kanat hakkaa meitä. Joo, beissi palaa! Beissi palaa! Koko homma palaa. Tää on niin kamala kaattista. Koko homma on liekeissä. Täytyy sanoa, että tää on kaunista katsottavaa, kun koko paikka vaan palaamaan. My tobo. Siihen tällä hetkellä... Katot minunkaan turvalliselta etäisyydeltä, kun koko paikka palaa. Joo, tämä on erittäin miellyttävä näky. Onko sulla mitään sanottavaa tästä meidän pienestä modikokeilusta? Tämä oli ihan järkyttävää. Millä tavalla järkyttävää? Kun on ihan niin hirveä kaos. Jotain aaseja hyökkäs mun kimppuun, enkä mä edes tiedä miksi. Eläimet meni hulluksi ja ne päätti sitten hyökätä. Meillä on suunnitelmissa, että jossakin kohtaa me voitaisiin tehdä tämän modin avulla pelimuoto, että niinku tapat mobeja aina silloin invasioöinä. Joka yö ei tule invasioita, siitä ei tarvitse huolehtia. Ideana olisi, että pelaajat voi sitten niinku pikkuhiljaa päivittää kyliä ja toimii yhteisönä. Ja eikö se ole mielenkiintoinen konsepti? Pelaisit se, jos sellainen tulisi? Kyllä mä ainakin kokeilisin, kunnes mä menetän kaikki kaumat ekana yönä ja tavake kuittaa. Joo, tää oli aika mielenkiintoinen kokeilu. Onko sillä mitään sanottavaa mun katsojille ennen kuin me lopetetaan? Tykätkää videosta. Moi moi!